Sä oot teidän hosti Teemu Vuorella täällä ja mä oon saanut Fanni Teijansalon tänne hyvin kesäisessä tunnelmassa. Terve Fanni. Kiitos paljon, eikö terve. Kiitos paljon ja terve. Mitä näitä nyt on? Hei, jatketaan samalla energialla. Mikä on oudoin uintiaiheinen uni, minkä sä oot nähnyt vaikka ennen kissoja? Mä näin kerran unta, että mä oon mun kaverin kanssa 400 sekarin silleen, että mä oitin se vähän niinku viestinä, että mä oon perhosen ja vaparin ja sit se oli siitä välistä selä ja rinuli. Mut sit se teki selästä rintaa käännöksen vaan voltilla, niin mut hylättiin siitä. Suutko siis teijät? Ei kun se oli siis mun uinti, mutta niin se tuli sun nimi, okei, joo. Mut ei huono diili, joo. Sitten seuraava kyssäri on se, että siivet vai kebab? Siivet. Okei, hyvä. Okei, loppuun tulee. Sä pyysit yhtä yllätyskyssäriä. Tää on hyvin yllättävää. Okay. Jos saisit valita, kumman valitsisit? Et sulla olisi kummassakin kädessä 10 sorvea vai kummassakin jalassa 10 varvasta? Varmaan kummassakin jalassa 10 varvasta. Sitten vois niinku kiipeä silleen, ottaa jaloilla vaan silleen apinatyylillä. Kiinni kaikkialta. Mä mietin kanssa se enemmän pinta-alaa potkua, että sä ois niinku räpyylä. Totta. Sä suinti ihan super. Joo. Voiko ottaa molemmat? Tois niinku kädetkin ois semmoset lättärit. Eiköhän se ole mahdollista. Tai se ei varmaan todennäköisesti ole mahdollista, mutta annetaan elää siinä toivossa. Kiitos paljon Fanni ja tsemppiä kesän kisoihin. Kiitos paljon ja samoin. Tervetuloa tänne SM-haastatteluihin. Se on teidän isäntä Teemu Vuorella täällä näin. Terve, mä oon saanut tänne Anton Tonton herra. Tervetuloa. Kiitos Teemu. Tässä huomaa, että kisat alkaa olla loppusuoralla, kun haastattelutaso on laskenut huomattavasti, mutta tehän ette sitä tiedä, kun te ette nähneet niitä muita haastatteluita. Anton, pikkuuikkarit vai bokserimalliset uikkarit? Mitä pienemmät, sen parempi. Nice. siivet vai kebab? Ehdottomasti siivet. Aika paljon siipivastauksia, mutta jonkin verran on tullut myös kebab-vastauksia. Mä oon kanssa siipimiehiä. Paras tamperelainen ravintola? Paras tamperelainen ravintola? Ehkä ehdoton, mikä kannattaa kaikkien käydä kokeilemassa. Kauppahallin 4 vuoden aikaa. Okei. Tässä on tullut, siis melkein kaikilla on ollut eri vastaus. Tää rikastuttaa selkeästi. Tässä haastattelussa on jotain sisältöäkin. Kannattaa kuunnella mun vastaus, mä oon ainut kuka tietää. Okei. Kuvasta. Joo, selkeästi. Joo, Antsa, mä oon miettinyt tässä, että no. Miten sun gradu edistyy? Kiitos, haastateltavia kaivataan, että ottakaa yhteyttä. Mä todennäköisesti oon ottanut teihin jo yhteyttä, mutta palataan asiaan kesään mennessä. Siellä korhiryhmä on varmasti paljon katsomassa, että jos Antsa näkyy, niin ottakaa yhteyttä. Kiitos Antsa. Hei, otetaan vielä tää mun lempparikysymys. Ootko nähnyt jotain outoja uintiaiheisia unia ennen kisoja? Olen. Kiitos. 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 Tervetuloa tänne SM-haastatteluna. Täällä teidän hosti Teemu Vuorella haastattelee huippu-uimareita. Tänään meillä täällä Ronni Brancher ilman paitaa. Pidäpäs tätä mikkiä hetki. Otetaan hostillekin ilman paitaa. Ja pakko nostaa heti esiin, että sukkakeimi on kyllä kummallekin. Näkyykö kameraan siellä? Erittäin hyvä valinta, kyllä supermies. Ei huono. Itse on Spider-Man miehiä. Ja tästähän voisi aasinsiltana kysyäkin sitten. Mikäs oli Ronni sun lemppari lastenohjelma nuorena? Ei tää ole yksi oikea vastaus, Muumit. Muumit, aika kova. No niin, SM-kisat menossa ja sä oot itse asiassa todella niinku monipuolinen, vähän niin kuin itsekin, ja tässä viime aikoina nyt ruvennut ottaa aika kovasti multa päänahkoja. Meillä on ollut paljon hyviä kilpailuja, mutta mä en ole ihan varma, mikä sun päälaji on. Ja seuraava kyssari olisikin, että mikä sun lempparilaji tällä hetkellä on? Kyllä se on 200 sekari. Mä oon siirtynyt sun reviirille, kun sä oot siirtynyt pois sieltä. Oho, kova, yllättävä. En olisi ehkä osannut arvata. Meillä on tässä vuosien mittaan ollut todella paljon hyviä battleja tuolla altaassa ja rakastan kisaamista, niin seuraava kyssäri olisi, että mikä on sun lemppari kaksinkamppailu meidän välillä? Tampere SM:n 200 vapaaria. Ai vitsi, se on kyllä mun henkilökohtainen all-time lemppari uinti kanssa. Mikä se on sitten niin kuin inhokki, tällainen
epämiellyttävin kohtaaminen? No ehkä sama 200 vaparia, mutta GP:ssä. Mä ajattelin, että mä saan kiinni, mutta se 200-osa jäi silti, niin se on kyllä. Oliko nämä Lappeenrannan GP:t? Joo. Kyllä, muistan sen hyvin. Kiitos paljon Ronni Brändtzär, tsemppiä SM-kisoihin. Ja tervetuloa tänne SM-haastatteluihin ja T-isäntä Teemu Vuorla täällä. Hyvin vakavasti otettua henkilö, niin kuin kaikki näette, mutta siitä huolimatta olen saanut tänne Iida Hulkon. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon. Aloitetaan helpolla. Siivet vai kebab? Siivet ehdottomasti, koska Manchesterilla ollaan. Ai että. No jatketaan sitten ruoka-aiheesta, kun uimarit tykkää ruoasta, niin lempi tamperelainen ravintola. Siis mä mietin tätä pitkään ja mä päädyin tällaisen fansimpään pihviravintolaan kuin ravintola Huber, erinomaista pihviä. Okei, pitää pistää testiin. Miten sitten, siirrytään vähän oudompaan suuntaan, onko sä nähnyt mitään outoja uintiaiheisia unia ennen kisoja? No itse asiassa mä näin viime yönä unta meidän rintauntispesialisti Andrei Tuomolasta, että siinä voisitte kaikki miettiä, mikä oli unen sisältö, mutta tämän verran mä uskallan paljastaa. Joo, pidetään tämä vielä perheystävällisenä tämä sisältö, niin ei mennä sinne sen enempää. Tällainen mielenkiintoinen kysymys, että jos et olisi uimari, niin mikä urheilija olisit? Kyllä siis mä toivoisin vaikka olevani voimistelija, koska mä en ole todellakaan tunnettu siitä, että mä oon venyvä, niin se olisi aika hieno ominaisuus. Ehkä mä oon sen verran lyhyt, että mä sopisin varmaan siihen lajiin kanssa. Okei, yllättävä vastaus. En olisi kyllä osannut arvata. Kiitos haastattelusta. Tervetuloa tänne SM-haastatteluihin. Se on teidän isäntä Teemu Vuorla täällä ja tällä kertaa mä oon napannut mun joukkuekaveri Ari-Pekka Liukkosen tänne. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Aloitetaan parilla pikaisella helpommalla kyssärillä. Kebab vai siivet? Kebab. Okei, yllättävää. Paljon Tampereella on tullut siipiä, mutta näköjään Jyväskylässä ehkä sitten kebab-suuntainen. Pitkä vai lyhyt rata? Pitkä. Okei, joo. Meillä on paljon historiaa. Me ollaan ennen edustettu samaa seuraa ja otettu paljon Suomen mestaruuksia. Mä itse voittanut ensimmäisen Suomen mestaruuden uimalla viestissä AAP:n kanssa. Mikä on ikimuistoisin tällainen meidän yhteinen viesti? Varmaan se kariviesti, mikä silloin hylättiin väärän ilmoittautumisen takia. Kyllä, mä oon siis ollut samaa. Silloin oli todella iso fiilis. Se oli eka sekariviestikö, mitä Jyväskylä olisi voittanut. Olisi voittanut, mutta meillä oli ilmoitettu väärä järjestys sinne tai jotain tällaista näin, niin sitten se hylättiin. Mutta se oli silti ikimuisto, niin jäi mieleen hyvin. Joo. Tällainen omituisempi kyssäri. Ootko nähnyt ennen uintikilpailua mitään omituista unta uintiin liittyen? En kyllä varmaan ole. Kylmät hermot ei niinku ressaa ennen lajia tälleen, tai ennen kisoja. No, tai sitten voi olla, että ne on niin niinku epämääräiset, niistä ei niinku osaa yhdistää uintiin tai jotain. Totta. Viimeinen kyssäri. Jos et olisi uimari, niin mitä lajia harrastaisit? Mä olisin lopettanut jo lentopallo. Mulla olisi sitä, jos paikat kestänyt. Jopa mun polvet olisi hajonnut siinä hommassa, mutta. Isä on pelannut MM-tasolla lentopalloa ja itsekin vitosluokalle asti pelasin, niin sitä olisi varmaan jonkun aikaa jatkanut, mutta tänne asti ei olisi kyllä paikat kestänyt. No niin, voidaan jatkaa sitten lenttistä tuolla biitsillä kesällä sitten Jyväskylässä. Kyllä, se on vähän polviystävällisempi. Kyllä. Viimeinen kyssäri, lähetänkö saunaan? Lähetän. Kiitos. Tervetuloa tänne SM-haastatteluihin. Se on teidän isäntä Teemu Vuorla täällä ja mä oon saanut Nea Nessu Norismaan tänne. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Aloitetaan helpoilla. Kebab vai vinksit? Siis tamperelaistaan siivet. No, mä oon kysellyt vähän, että vinksit, siivet, mutta mä sanotaan ehkä Jyväskylässä enemmän vinksejä, mutta vinksit vai, tai siis siivet vai kebab? Siivet totta kai. Oikein, mäkin. Tikkaan niistä enemmän. Joo. Paras tamperelainen ravintola? Aika paha. Pakko sanoa ehkä Hervanna Ilposta. Pizza. Okei, nice. Siirrytään sitten tänne omituisempaan kategoriaan. Nimittäin, ootko nähnyt ennen uintikesoja tai omituista uintiaiheista unta? Ai kauhea, joo.
hyvin toistuva uni, varsinkin ennen pääkisoja. Se on joko 100 tai 200 metriä perhosta. Ja sitten kesken kaiken siihen veden pinnalle tulee semmoinen kalvo tai joku seinä, että ne kädet ei enää nouse sieltä pinnalle. Ja sitten tulee semmoinen, ehkä joku voisi sanoa Anton Herralan 200 pp vikavinsta. Se on se tunne. Sitten herää ja ihan hiessä. Oh, se oli unta. Mutta sitten sen jälkeen, kun menee reeneihin vetää, niin tuntuu hyvältä, kun se pinta meneekin rikki ja pääsee taas. Näin on. Ja tästä tuleekin mieleen, että sä oot 200 perhostelija, niin pitkä vai lyhyt rata? Lyhyt. Kyllä, samaa mieltä. Pitkä rata 200 perhonen ihan hirveä, itsekään en ihan jaksa, mutta lyhyellä se menee. Joo. Kysytään sitten vielä tällainen jokerikysymys. Jos saisit valita, niin ottaisitko, että sulla olisi 10 sormea kummassakin kädessä vai 10 varvasta kummassakin jalassa? No, mä ehkä oon vähän vahvempi potkimaan kuin vetää käsivedolla, ehkä, mutta kun niitä on niin molemmin yhdessä jalassa, niin 10. Kyllä, että sulla olisi sitten 20 yhteensä varvasta. No joo, jalkoihin se on semmoinen räpylä. Kyllä. Mä mietin tätä ihan samalla lailla. Mä kysyin joltain tätä, mutta se ei nähnyt tätä uintiaspektia. Mäkin mietin, että vitsi, se on ilmanen räpyylä. Mutta sitten kun tajustan, niin sitten kysyttiin, että saako ottaa niinku kummatkin. Että sitten vähän niinku lätteritkin. Kiitos paljon. Tsemppiä sulle kesän kisoihin. Nähdään Tampereella. Kiitos paljon, että tulit haastatteluun. Kiitos, kiitos. Tervetuloa tänne Tampereen SM-kisojen kisahaastatteluihin. Se on teidän hosti täällä Teemu Vuorola. Mä oon saanut Mäkisen Kallen tänne haastatteluun. Terve Kalle. Terve, terve. Aloitetaan helpoilla. Siivet vai kebab? Kyllä toi rullakebab on se, mikä meikällä vielä voita. Okei, mulla vähän vaihtelee, mutta mä oon kyllä siipimiehiä. Oudon uintiaiheinen uni, minkä sä oot nähnyt, vaikka ennen kisoja? No, ennen noit viime syksyn EM-kisoja, niin mä näin unta, että mä mun sivulla olisi 50 perhosesta, niin olisiko mä saanut hopeeta siinä jollain ihan sairaalajalla. Ja no, tosiasia oli, että niukasti jäätiin myös välieriä ulkopuolelle. Mutta oli semmoinen hyvä toive, että sieltä olisi ollut semmoinen ennen uni, mutta ei sitten ihan tällä kertaa riittänyt. Ehkä se oli vaan niinku sitten vähän kauemmas tulevaisuuteen, että se ei vaan niinku vielä, että se on sitten ehkä vuoden parin päästä. Jos et harrastaisi uintia, niin minkä laji urheilija sä olisit? No, viimeisin laji, mitä mä harrastin uinnin lisäksi, oli koripallo ja tulee paljon seurattua NBAt ja ihan kansallista korista, eiköhän se koripallo olisi. Okei, kova. Saatko donkattua koripallo? No, 2 metriä kun on pituutta, niin se on aika nolla, jos ei saisi. Mä oon saanut donkattua vaan tennispallo, mutta mulla ei ole ihan niin paljon pituutta. Polvetkään ei meinaa kestää sitä. Viime syksy SM-kisoissa, tai onko ne joulu-SM-kisat, miksikä niitä kutsutaankaan, niin kulki tosi hyvin, mutta silloin se oli tosi komea takapiiska. Mä olin suuri fani. Kulkeeko kesän kisoissa yhtä kovaa, vaikka takapiiska on nyt hävinnyt? No, sen näkee sitten viimeistään, että ihan käytännöllisyyssyistä piti leikkaa hiukset pois. Se vei sen verran paljon aikaa ja piti hoitaa niitä kiharoita. Piti vähän nyt ottaa tänne kesätukkaan. Nyt on ollut vähän tahmeita alkukausia, että en tiedä johtuuko, että ei ole hiuksia enää, mutta nyt vaan sitten kesää kohti toivotaan, että saadaan taas tatsi löytyä. Niin aina se voi kasvattaa sitten takaisin, jos ei toimikaan. Hei, sulla osoite muuttuu vähän tässä syksyllä. Minne päin sä oot lähdössä? Elikkä mä oon sitoutunut tonne Auburnin yliopistoon Jenkkeihin ja sinne olisi tarkoitus elokuussa lähteä vähän opiskelemaan ja uimaan kilpaa. Että vaihtuu tää Suomen maisemat sinne isolle kirkolle niin sanotusti. No niin, kuulostaa siistiltä. Hei, tsemppiä kesän kisoihin ja tsemppiä syksyyn sitten jenkkireissuun. No niin, tervetuloa tänne SM-kisahaastatteluihin. Se on teidän hosti Teemu Vuorola ja tervetuloa Olli tänne aurinkoiseen Tampereelle. Vai mitä mä toivon sinua tervetulleeksi, kun mä oon sun luona yötä täällä. Ensimmäinen kysymys, wingsit vai kebab? No, itse en ole oikein kummankaan fani, niin mä itse syön mieluummin raakaa kalaa. Okei. Jatketaan sitten ruoka-aiheessa kysymyksissä. Tamperelainen paras ravintola? Niin, no tää on sitten hyvää jatkumaa, kun tässä on toi pieni panda, sieltä saa hyvää sushi. Okei. Kuulemma Ronnilla on tää sama vastaus. No niin, mä käydään kato joka viikko siellä syömässä ja oikeastaan kahdestaan, kun ei kukaan muu enää meidän kanssa tuu sinne. Niin. No, pitää lyöttäytyä joskus mukaan. Joo, suosittelen kaikki, jotka tulee tänne kisoihin, että menee käymään siellä. No niin. Siirrytään sitten vähän nolompiin aiheisiin. Mikä on noloja asia, mitä sulla on käynyt kisastartin aikana?
No, uikkarit revenny, tällaisia pikkujuttuja. Joo, mulla on itselle henkilökohtaisesti käynyt sille, että mä menin kyykkyyn ennen lajia ja sitten niinku tuntui, ihan niin kuin olisi revenny. Sitten mä näytin niinku katsomaan valmentajalle ja kysyin, että onko nämä uikkarit revenny, niin se oli ihan siitä perseen kohdalta. Ja näytin sitten katsomaan persettä. Ei, no, mulla itsellä kävi silleen, jos tuolla Helsingissä symmiitissä, että mulla vähän repesi siinä K-ruumissa ja sitten menin sinne starttipalliin. Mä menin kyykkyyn tälleen ja kuulin sellainen räsähys vaan. Ja sitten mä otin housut pois, tuomari katsoi mua silmiin ja oli silleen, että vaikka sanoin, että no mitäs nyt, anna mennä vaan, toinen lahja pois kokonaan. Ai että. Kiitos paljon Olli tästä haastattelusta ja tsemppiä kesän kisoihin. Joo, kiitos vaan samoin myös. Tervetuloa tänne SM-kisahaastatteluihin. Se on teidän hosti Teemu Vuorola täällä ja mä oon saanut Queen of Finland Swimmingin somessa monet tituleeraa Veera Kivirinta. Tervetuloa. Kiitos. On hienoa olla täällä tänään. Erittäin mukava saada sut tänne. Hei, mikä sun lempi tamperelainen ravintola? Ilposto, Hervanta. Okei. Mennäänpäs tällaiseen vähän omituisempaan kysymykseen. Oudoin uintiaiheinen uni, minkä sä oot nähnyt? No yleensä aina ennen arvokisoa näkee vähän semmoisia outoja unia. Ja se kertoo siitä, että ei ole vielä valmis. Mutta mä oon nähnyt pari kertaa unta sille, että mä oon lähtenyt uimaan viestissä reppuselässä. Ja sitten mä oon sen uinin aikana ollut silleen, oh no. Toivottavasti mun tiimikaverit ei suutu mulle, kun mulla jäi tää reppuselkä. Tai sitten aina monesti näkee myös niitä, että sulla alkaa 20 minuutin päästä laji ja sä oot vasta lähdössä niin hotellilta sinne altaille ja sä oot bussissa silleen, apua. Mulla on yleensä sellaiset, että mä niinku, oon justiin, niinku laji on lähdössä ja sit mä löydän jotain uimalaseja tai uikkareita tai jotain ja sit niinku hirveä kiire siinä päällä, niin mulla on yleensä sellaisia. Joo. Mut hei, sitten vielä, me ollaan tunnettu pieni ikuisuus. Me ollaan oltu, mä halusin sanoa, että 10 vuotta, mutta kyllä tässä toista vuosikymmentä jo niinku samassa maajoukkuessa. Mennään, hei. Mikä on sun lempimuisto musta? No, Nitsan reissu 2019, kun oltiin Maria Nostrumissa Monagossa ja lähdettiin sitten Nitsaan päiväreissulle, niin kyllä sä tiedät. Kyllä mä tiedän. Saatoin ehkä jättää siinä 100 perusen uimatta ja mentiin sitten päiväreissu Nitsaan, mutta välillä pitää ottaa rennosti. Kiitos paljon Veera, että tulit tänne haastatteluun ja tsemppiä kesän kisoihin. Kiitos.